Sinisiä ilmeisesti. Sininen on poikien väri. Okei, eli morjesta, moi, se on JM täällä ja meillä on täällä Derp Gamer ja Auramaster XT. Terve vaan. Terve, terve. Joo, eli me pelataan Awesome Notesia ja mä nyt päätin sitten haastaa nämä kaksi herrasmiestä kaksintaisteluun. Tai no, kaksi vastaa yhteen, mutta ihan sama. Ja tämä jakso pelataan Gnavilla. Joining game session. No niin. Jei, nyt toimii. No niin. Minä ostan. Joo, meillä on ollut koko illan näitä yhteysongelmia. Aluksi meidän modemi rupesi perseilemään ja nyt sitten on ollut näitä hostausongelmia, että nyt oikeesti niinku minulla on se parempi netti, mutta joo, anteeksi, mulle soitettiin tuossa kesken kaiken, mä nyt vaan löin törkeästi luurin korvaa. Like a bounce. Joo, toivottavasti nyt oikeesti ymmärretään, että mä en tehnyt sitä silkkaa ilkeyttäni. Koiskaa ymmärtää, rakkaat ihmiset. Ei sitten. Vähän siellä pomppi. En ainakaan minä. Et koske minun turretteihin siellä! Yh! Oh shit. Tuhotko sinä minun turretteja siellä, saatana? Ne on minun turretteja, kuule. Silkkaa ilkeyttä. Holy shit! Kuole! En kuole! Kato nyt, mä pakenen koko ajan. Uli! Heippa. Nöh. Näin. Nyt katotaankin kumpi on parempi Gnavi. Saatana. Saatana. Shit son. Mä saan olla kuitenkin. First blood. Ensimmäinen veri. Kinda noloa, että botti saa ekan tapon, mutta ihan sama. Minä käyn basissa. Elikkä nyt mä voisin vammaan tässä samalla vähän, että mikä Gnav on? Se on siis tota tämmönen suloinen veitikka, joka pystyy sylkemään limaa ja tekemään tämmösiä pikkuturretteja avustamaan tapoissa. Se on selvästi räketaus, vääntää limaa. Joo, se räkii. Punaista. Tai sinistä. Niin. En tiedä kumpi on pahempi. Sininen räkä on pahempaa. Se on smurkisyndrooma. Siltä vaan. Ei mitään. Joo. Se on smurfitaudissa. Vähän täällä kutittelen teitä. Meillä on aika jännä, että mulla on tää purenta ja Auramasterilla on toi lima valittuna niinku aloituksessa. Mä pystyn hyödyntämään näitä mun beatlingejä hienosti, kun mä voin tehdä näitä auttaa työntää turretteja ja palauttaa vähän energiaa. Nyt mä näin kyllä pois. Siitä vaan syö pois jos haluat. Kuolet edes sitten. Ei. Otahan kun mä saan limon. Aika seksikästä pojat. No kyllä. Pitäskö mä oikein ostaa kyllä limoa nyt, eli mä saan tajat hengiä. Yes! Limoa! Mä tautin teille. Ei! Kaikki hyökkää! Nom. Näin, tästä tulee toinen tappo. Ei tuu mukaan, se pääsee karkuun. Missä te meette? Mä tuun tappaa teitä. Mä tuun rakastaa teitä koko sielullani ja suullani. Tiedän. Oh,
täällä on kyltin kasvamassa. Meidän maalle. Tietenkin. Näin hävyttömästi. Et sä nyt... Ei! Ei! Myrkky ei riitä. Näy. Et sä nyt kuole. Kuo. Minä jätän niin paljon mun rikkakasveja teidän maille ku huvittaa, saatana. Noin, lifestyle. Ahaa, mulla on ollut joka kunnon kaulu. Olisiko ollut ensimmäisten kahden joukossa, mitä ostin? Pitäisikö mä yrittää pottitappo? Voisinko mä niin nuo? Joo, mä oon vähän niin nuo. Noniin, se tapotti itteensä. Se ei ollut minun vika. Noin, tuoposta. Näin. Tarviin hidastamaan. Näitä tulee vähän hidastamaan! Juokse nyt. Juokse. Hepo tumma kunnon. Ei ku mitenkäs. Juokse villi lapsi. Ja tähtösi jäädä. Jotenkin se hienosti meni sen laulu. Se oli semmonen oikein kaunis ja ihana kappale. You killed so steep. Da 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 da. Joo, itse juu! Itse mehän voi vielä hävitä tätä. Ei kyllä kauan soi nuo joo sinne. No, apua, nyt käy huonosti. Nyt kuolet! Ei! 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 Oho! Vittu! Tää oli niin lähellä! Ei helvetti! Tänne näin. Minä käyn sinun takapihalla eikä haittaa. Miks mä en ostanut hidasta? Mitä täällä on toisten miesten rikkakasvi piha? Joo. Eiks oo kiva? Ja mä jään sinne ja turretin kyllä. Holy shit! Mä kuolen tohon poisoniin. Kuolet sinä! Jäis! Perse! Mä kuolin poisoniin. Bootsit. Lisää HP:ta. Pakko ottaa. Kehtaatkin terppi taantata mulle. Et oo tappanut mua. Niin! Niin, siellä tauntitaan. Minä tuun vittu puret teidän perseet auki. Nei! Karguun. Mä en voi teleportata. Jos sulla on poison lämäämistä. No niin, jos otat vahinkoa, saa... Mitä? Mikä tämä voisi tulla tännekin? Ei! Nami nami! Yeah. Vituttaako nami nami? Oli, täällä meni tulletti. Kiitos. Mulla on rahaa. Mulla on kyllä mukavasti rahaa. Otan tuon ja tuon. Meidänkin ehkä kannattaisi tuhottua turretti jossakin vaiheessa. Mä vaan täällä teidän turretit otan alas. Moi! Aivan liian yliarvosta. No, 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 no
juokse vaan mun limaan, poika, juokse! Koita nyt edes, tää on niin hidas perse. Vähän niinku helppoa just. Äjä, kiitos. Hetkonen, mitäs mulle tapahtuu? Poison! Fuck you, man! This is my turn! Holy shit. Okei, okay, juokset vaan siihen, juokset. Ne on pieni kuin siis näitä kasvia tavallaan. Hyvä idea tappaa niitä, kun ne tekee elämää. Moi. Näy! Terve vaan! Terve vaan, mä osun nopeampi, kato myös. Kehtoon. 5/0. 2/1. 5/0. Jaas, oho, joo. Apua, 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 apua. Nyt käy huonosti. Onko kivaa? Mä puren teitä. Ei saa. Se on kipu. Ihan sapurra. Eikös mun äiti sulle opettanut? Ei purra kaveri. Ei mun äiti on mitään opettanut. Ei, no ei vaan. Kyllä se on opettanut mulle paljon, mutta ei se oo sitä, että kavereita ei pure. Ja mä otan vähän lämääkeen tässä kulmassa nyt. Ihmiset! Nyt te tapa mua. Ette nyt tapa mua. Sä kuolet nyt! Yes. Turrettisi on hyökkäyksen. Ai, tuleeko sieltä joku hyökkäämään? Miksi mä laitan tuohon tuohon kasvuun? Sain mä tehtyä siellä. Sun pitää vaan plantata niin, että sulla on niinku joka 4/0 ensimmäisen. Ai joo. Tai jotain sinne päin, en mä oo vaan. Ospa vaikka pois niin kuolema. Ei sitten. Näy, en mene tuonne. Haha. Mä haluat kuolla. Haluutpas. Mä en haluu kuolla tänään. Mitenkään siitä jatkuu? Mä en haluu kuolla tänään. Moi. Moi. Tai sitten ei. No! Sitten kerkesi. Voi luoja, mä oon niin ootin, että mä oisin saanut tapon myrkystä. Laitan taas mulla on aika pirusti rahaa, niin mä saan kaikkea kivaa täällä. Noin. Lainen rahaa, laisinko. Kasvi täällä paljonsa. Se vähän jäi. Ja tuo on
Ai, olisiko siellä niinku joku tappamassa meidän turrettia? Ootko sä siellä? Ei täällä ole ketään. Eikö oo? Mitäs nää sitten? No one's here. No one's here. Ei! Ei! Kerkesin. Ei luoimotilla mä. Moi! Jop. Ole hyvä, että paittas. Oh god! You have taken leading kills! Auramasterilla niinku on 5-0 ja mulla on 0-5. Mulla on 6-1. Ja 7-1. Ja täältä lähtee viimeinen tunnetti nyt! Kiitoksia kun tuitte toimintaamme! Nyt tapetaan! 5-1. Ei! Ei nyt! Nami! Missä sä oot? Hemmetin Frogitsi, älä jahtaa mua! Tuo botti on yhtä... Toi botti vaan jahtas mua koko... Jahtaa mua täällä. Lisää elämää kee vähän myrkkyihin. Hei, onks joku meidän turretilla? Voiko se pöö? Ei. Joku vaan täällä muuten hyppimiseen sattuu. Väärinkäsitys. Tämä on aivan selvästi väärinkäsitys. Botti mittää epätoivosti peissi. Mä vaan saan tästä botista näitä tappoja mukavasti. Ajutteeks te, että mä tuhon teidän peissi ihan kohta? Ei, me ei tajua. Miten joo? Se meni nyt. Käsittämä. Joo, loppustatsit. Mä sain 8 tappoa ja kuolin kerran. Auramasteri sai 5 tappoa ja kuoli kerran. Derppi kuoli... sai 0 tappoa ja kuoli viimeisesti. Ei saa. Niin kuin mennään elokuvissa. Joo. Mut eiköhän tässä ollut ainakin tää yksi matsi kokonaisuudessaan. Tää menee kyllä tupeen. Mä olen JM ja seurassamme ovat olleet... Minä! Minä! Ja tämä oli Awesome Notes ja morjens!